Ai ja siellä avikko. No niin, trouvi. Tähtetään. Ei tarvii vätäkeä vaan ihan sama. Vedi meille infiksi 35. Kaks piitti. Sonaa. Rotate. Vielä yksi piitissä. Talossa kaksi. Piikkaa. Mitä se pommi? Onks täällä pommi vai? Yks on palassa ja yks oli sloopis. Ei slo... Talo. SIS! Puskiks sä sitä savuja läpi, mie lyö sitä turpaa. Hyvä. Puski alas, saitilla. Jäin. Toinen vielä talossa. Ei tiiä susta. Mitä vittu? Mitä vittu tosissa? Yks on päälläs. Mikä päin talo? Yks on päälläs. Moikka! Mä tajan lähtee vähän tonne meillä. Oisko edes highlight? Mikä vi... Nää kaikki oli... Siellä oli 4 DMG tää yks MG eilenkin. Että ei ainakaan rankit on muuttunut niin. Miten se voi olla, jos täällä on yksi Eaglekin meikä? Niin, siis logiikka. Siis joku noista on vaan lähellä kotka. No, huh. Vihdy, saatana.